Ottaa siihen eteen, siinä on paha liike edustalla, mutta Ikonen taistelee ja nyt siellä on menossa Päivärinta pystyyn. Skinnari ajaa maalille, mutta sen verran pääsee Seppälä väliin ja nyt sitten huitoo siitä ensin Skinnari ja nyt tulee jo sitten vähän, jos käytetään vanhaa termiä, nyt tulee Smackdownia. Herranen aika, mitä Niko Seppälä tuosta, nimittäin siinä huitoo ensin Skinnari kamppailutilanteen jälkeen Seppälän mailan pois ja Seppälä näyttää, että look who's here. Se oli sellainen Smackdown-liike, että siinä jo legendaarinen Stone Cold Steve Austin kalpenee. Seppälä siitä lähtee jäähypenkille. Ja se lähtee tuosta Skinnarin tilanteesta, kamppailutilanne, missä hän huitoo tuolta tässä näin. Seppälä mailan näin sivuun ja sitten en tiedä mikä tässä nyt on jäähysyntä, mutta... Ai että, kyllä Marasonnikin kalpenee jo tälleen. Ja nyt sitten HPK on ensimmäinen ylivoima. Niko Seppälä ottaa siitä rangaistuksen ja Ville Peltonen kyselee sitten vielä perään. Ja varmasti Boomanin kanssa juttelee siitä ensimmäisestä tilanteesta. Näyttää, että siellähän Skinnari lyö ensin sitä mailaa pois ja... Yrittää tätä tilannetta selvittää, mutta kyllähän nämä ovat sellaisia tilanteita, että ei ne nyt näistä enää sitten hovissa muutu, mutta totta kai vaikuttamaan pyritään ja kenties vaikuttamaan seuraaviin ratkaisuihin myöskin tuonne tuomariston suuntaan. Ja nyt HPK:lle avautuu ensimmäinen ylivoimamahdollisuus ja kyllähän kerralla tuon ylivoiman kanssa myöskin on ollut jumppaamista, nimittäin se pelasi peräti 10 ottelua putkeen ilman ylivoimamaalia. Ennen kuin onnistui keskiviikkona täällä TPS:ää vastaan. Ja IFK:n alivoima on ollut läpi kauden liigan parasta. Se on liigan paras alivoimajoukkue. Alivoimaprosentti IFK:lla peräti. Sanoitkin äsken, että Pakarisen hattutemppu ja Seppälän juntta, niin olis ne tämän ottelun semmosia kohokohtia? No harvemmin tämmösiä junttia näkee jääkiekkoottelussa, mutta tänään oli, se oli kyllä ihan 5 pisteen juntta. Että, että varmaan siitä opitaan, että ei kannata sitä Seppälän mailaa alkaa siellä siirtelee jäällä, jos se on pudonnut. Että, mutta ehkä se oli se 2 minuutin jäähyarvoinen.